Eli Fennia Grand Slam menossa ja tässä varsinainen Fennia Grand Slam konkari, jos näin voi sanoa. Seppo Parkkinen, terve. Terve, terve. Siellä Omahaa pelataan parhaillaan. Miten on turnaus lähtenyt käyntiin? Lähti käyntiin alussa ihan hyvin, mutta sitten tuli Jensin kanssa otattelu, niin hävisi yli 30 kilon potti, niin nyt tulee vähän heikossa hapessa. No eiköhän siitä nousta vielä. Mitäs turnauksia ajattelit tällä viikolla pelata? Siellä on vaikka mitä tulossa. No kyllä ainakin niin sen Teksun huomenna, niistä muista ei vielä tiedä ne riipääturnaukset ja tämmöiset, että katsotaan nyt miten niitä tulee pelaajia. Miten se high roller, joka on perjantaina? No ei se, jos voittaisin kaikki turnaukset tällä viikolla, niin sitten ehkä harkitsisi asiaa, mutta en siitä huolimatta olisi vielä varma, että pelasin. Kyllä. Sä oot kierrellyt paljon maita ja mantoja pokeria pelaamassa ja nähnyt varsinkin näitä uusia suomalaisia nuoria pelaajia, niin löytyykö vankalla kokemuksella heille joku tällainen vinkki, että mihin kannattaisi keskittyä pokerissa ja elämässä muutenkin? Kyllä hurja on vaikea antaa, että ne on ihan oikeasti, niin kuin mä oon sanonut, että junnut oppineet pelaamaan, että saa tehdä täyden työ ja siitä huolimatta ne saattaa peitota tuolla, mutta ehkä siinä elämää varten sinänsä, että tietysti nämä fiksummat osaakin sen, että ei niitä kannata ihan kaikkia rahoja pilettä ja laittaa, että jos pärjäätti investoi vähän, niin kuin nämä on tehneetkin toki, että hakea kämppää ja jotain muita, että jotain muita kuin autoja, se ei ole se välttämättä paras investointi. Autosta arvo lähtee, kun ajat kaupasta pihalle. Mutta joo, kiitos tästä ja onnea turnauksiin. Kiitos paljon. Kiitos.